Ja kirjassakin puolella, no siellä ne luvut, mä en tiedä miten ne korreloivat, mutta siellähän sulla on kovat luvut, 2457 ollut parhaat. Okay, joo, se on totta, että aloitin vuonna 80 kirjassakissa, oli ensimmäinen, tai ensinnäkin mä keskityin tämmöisiin maaotteluihin, missä pelataan vaan niin kuin kahta peliä kerrallaan. Joo. Ja ensimmäinen ottelu oli Unkaria vastaan, sen mä voitin 2-0. Seuraavaksi tuli Saksan liittotasavalta, sen mä voitin 2-0. Sitten tuli Englanti, nyt täytyy muistaa, Englanti ei Iso-Britannia, Englannin sakliitto, sen voitin 1,5. Ja niin edelleen. No sitten jossakin vaiheessa rupesi nämä tietokoneet tulemaan niin mukaan tähän kirjashakkiin. Ja kyllähän minäkin niitä käytin ja yritin kovasti opetella. Kai se sitten niidenkin turvin nousin vähän tämmöisen käyrän tuota. No se on mielenkiintoinen. Saanut, niin tämä on nyt nimenomaan kirjassa. Tässä mulla meni tosi lujaa, että kohtasin ylemmät reilattuja pelaajia ja voitin sen 1,5 tai että sitä vasta. Ja sitten tässä jossakin vaiheessa niin rupesi olemaan nämä ohjelmat niin vahvoiksi, että mä en saanut mitään muuta kuin tasapeliä aikaa. Mitä sä aikaa puhut? Eli tässä on nyt 2020-luvulla, ei kun 10. Joo, 2010. 10, niin. Joo, ja se on, nythän se on mennyt aika mahdottomaksi. Nyt se on mennyt aika mahdottomaksi, että mä pelasin yli 30 vuotta kirjasakkia häviämättä peliäkään, kun mä hävisin sitten viimeisen kirjepelin, niin se oli ottelussa Viroa vastaan. Okei, joo. Mutta alkuun kirjepeli oli todella sitä kirjepeliä, että siinä pelattiin, lähetettiin kortteja ja kyllä. Siinä oli oma niin kuin henkensä. Oli siinä henkensä ja joillekin ne kirjesakkikortit oli hyvin tärkeitä muistoja, mitä saatiin. Ja tietysti noin, sinähän ollaan saman vastustajan kanssa usein esimerkiksi vuoden verran tekemistä tai pitempään. Niin kyllä. Niin siinä sitten syntyi tämmöisiä, mä sanoisin niin kuin ystävyyssuhteita, että tuli vaihdettua vähän sellaisia lyhyitä viestejä näiden siirtojen ohella. Mainitsen kaksi pelaajaa, jotka olisi mulle tärkeitä. Ensin oli Stig Larsson Ruotsista, hän asui Göteborgissa. Oli jo vähän tämmöinen iäkkäämpi herra, mutta hyvin kunnioitettava vastustaja kuitenkin. Mä voitin hänen 1,5. Se oli joku semmoinen iso ottelu, missä taisi olla 200 pelaajaa sekä Suomesta että Ruotsista. Mutta sen jälkeen, kun peli tuli päättynyt, niin Stig kehotti, että jos me jatketaan tätä kirjaa. Me vaihdettiin sähköpostin viestejä. Kerran 6 sisällä, että tuli niin kuin 6 viestiä kummallakin kirjoitettua vuodessa. Aha, joo. Me puhuttiin tietysti shakista, puhuttiin taloudesta, puhuttiin yhteisestä historiasta, kirjallisuudesta. Ja se jatkui niin kauan, kun Stig oli joku 84-vuotias. Hänellä ilmeisesti rupesi sitten terveyspettämään siinä vaiheessa. Joo. Ja toinen henkilö, joka haluaisin mainita, on tuo Robert Seratimigny. Hän on Ranskassa lääkärinä Marseissa. Hän vetää semmoista pientä yksityistä lääkäriasemaa sieltä. Ja me pelattiin ensimmäisen kerran vuonna 1993. Ja silloin siihen aikaan todella se meni ihan postin välityksellä. Ja kun Ranskassa oli postilakko, niin eikä tahtunut saada viestejä, me lähetettiin kirjattuja kirjeitä toisille. No. Se oli aika arvokasta puhua, mutta niin se meni. Ja mä onnistuin voittamaan 2-0 ne pelit.
Mutta meillä tämä, niin kuin, tämä yhteisö säilyi ja sitten kun tuli seuraava ottelu, Suomi Raiskirissakin maaottelu, niin Robert tavallaan haastoi minut uusintaan. Okay. Ja tuota, niitä tuli sitten useampiakin. Näitä, Rovarissahan tuli kirjassakin suurmestari, hän on reilusti yli 2500 tämä vahvuusluku. Okay. Eikä meidän olisi kuulunut olla vastakkain, mulla oli paljon heikompi kuin hänellä, mutta ne sitten vaan järjestettiin niitä, että me pelattiin mun ykköspöydän, Robar oli Raiskan ykkösellä ja minä että Suomen ykkösellä. Joo. Mutta mä sitten ihmeen hyvin pärjäsin häntä vastaan, kun me ollaan pelattu 10 kirjepeliä, niin mä voitin ne 7-3. No, no se on. Ja hän sanoi, että mä olen hänen kauhun vastuun. Ah, jää. Joo. Ok. Ja sitten täytyy sanoa, että me ollaan vieläkin niin tuota, pari kertaa vuodessa vaihdetaan tässä sähköpostilla. Mutta miten jos puhutaan tuosta kirjepelistä vielä ennen tietokoneita, niin ja sä oot kuitenkin ottanut sen aika tosissaan siinä mielessä, että sä et ole pelannut hirveätä määrää peliä, niin tota, millä lailla sä niinku pureudut noihin asemiin, mitä apuvälineitä silloin käytit? Puhutaan niistä ajoista, milloin ei ollut tietokoneita käytettävissä, no, niin mikä sulla oli niinku systeemi? No kyllä silloin tietysti. Nämä kirjat ja lehdet, joissa oli avausjuttuja, niin ne oli tärkeät, mistä piti tätä mallia hakea. Joo. Ja, entäs keskipeli? Siellä joutuu olemaan omillaan. Siellä joutuu olemaan omillaan. Että kyllä mä nyt sen takia sitten arvostan enemmän näitä alkupään pelejä, koska ne on ilman näitä tietokoneen pelattua. Miten sä kuvailisit itseäsi tuossa keskipelissä? Pyritkö suoraan vastustajan niin kuin kuninkaan kimppuun vai tota, sen heikkouksia ja pikkuhiljaa hirvittää? Kyllä paremminkin asema pelaaja olen varmaankin. Joo. Ja näiden maaotteluiden lisäksi pelasin rautatiellä sen kirjassakin, pohjoismaisessa kirjassakin turnauksessa. Ja tuota, siellä oli joka maasta kaksi edustajaa, Suomi otti kaksoisvoiton, Mauri Tuominen, hän oli Kirisatissa kansainvälinen mestari, hän voitti, pelasi mun kanssa niin tasan, voitti kaikki muut vastustajat, mulla tuli yksi tai kaksi muutakin tasapeliä vielä. Joo. Ja sittenhän meillä oli tämmöinenkin, kun tuota, Saksan rautatie, Deutsche Bundesbahn halusi luoda jonkinlaisen tämmöisen shakkiyhteyden meihin. Niin me pelattiin kirjashakkiottelu heitä vastaan. Ja oli 10 miehisen joukko ja minä esimerkiksi olin pöydällä 5. Okei. Okay. Oliko se miten ne VR:lle? Niin Veijo Mäki oli esimerkiksi. Veijo Mäki oli ykkönen, sitten siinä oli Mauri Tuominen kakkonen, joo. Antero Natri oli kolmonen. Niin Natrikin, joo. Sitten siinä oli, oliko joku tämmöinen Kari Salo, hänen oli isompi kelloluku kuin minulla siinä, hän oli hellos, mä olin sitten vitosena. Mä olin sitten niin joukkueen kapteeni ja yhdysvetonen. No mä just mietin sitä, että olitko sä siinä niinku oleellinen osa, semmoinen eliksiiri kuka siellä meteli lankoja? Minun kautta niin ne yhteydet Saksaan sujuvat sitten. Mehän pelattiinkin sitten kaksi tuommoista ystävyysottelua. Ensin me käytiin Lübeckissä pelaamassa. Se me hävittiin sitten, kun saksalaiset tuli toisen kerran. Tai he olivat niin vastavierailu Suomeen, pelattiin Helsingissä osa ja sitten Tampereella osa, niin se Suomi voitti. Silloin meillä oli jo paras joukko, niin kuin Veijo Mäki ykkösellä. Joo, Veijohan oli kova. Varmaan ollut parhaimmillaan lähellä suurmestarin
tasoa. No, että... minä pidin häntä todella kovana. Mm-hmm. Ja tämmöisenä ihan esimerkiksi tiettyjen tavallisten huipputuntijana, sanotaan, että kuningas intialainen mustilla tai sisilialaisen klassinen muunema mustilla, niin hän on todella hyvin tutkinut. Joo, mä muistan, se pelasi vielä ihan, no varmaan lähempänä 50, niin tota, olisiko se ollut Spidleria vastaan, tai, niin todella hyvä peli mustilla just tässä sisilialaisessa. Ja tuntui, että oho, että se on parempi kuin tämä huippu venäläinen. Se oli itselle aika semmoinen kova yllätys. Muistan, kun Jouni Yrjölä muistaakseni kirjoitti jossakin vaiheessa Suomen shakkiin tämmöisiä aika syvällisesti analysoituja pelejä. Tietysti avauksista, niin hänellä oli joitakin näitä Veijon pelejä. Joo. Ihan mallina, että näin pitäisi pelata. Kyllä, kyllä. Pidettäisikö me tässä pieni paus. Ihan tuli sellainen fiilis.